Siis äsken alkoi kuulumaan vaan pientä rapinaa ja kahinaa. Että kyllä täällä ollaan ihan luonnon armoilla. Hän vissiin haistui Surströmmingin tuoksun meissä. Kyllä. Luulin, että olemme jo kuolleet. Mikä sen nimi on? Kai sillä on nimi. Joo, sen nimi on Kyy. Ei. Se voi olla vaikka Kyllikki Kyy. Katsotaan se rimma. Hän on vanha rouva. Mistä sä tiedät, että se on rouva? Häh? Mistä sä tiedät, että se on rouva? Se näkee Kyyn pään muodosta. Tää on muuten aika pieni. Niin on. Vanha rouva. Mutta jos sillä on, jos se on Kyllikin lapsi, niin sehän tarkoittaa myös sitä, että itse Kyllikkikin on täällä jossakin. Eikö se nyt voi olla vittu Kyllikki? Kyllikki Kyy. Niin. Vai Kyylä Kyy? Huono naapuri, joka vahtii tuolta puseikosta ja katsoo, mitä me teemme. Noniin. Mitäs me tehdään? Kyllikki Kyylä. Me ollaan täällä hänen vierainamme, joten ei me nyt aleta tekemään mitään hänelle. Oot sä ihan varma? Oon. Nyt se lähtee. Nyt se lähtee. Noniin. Hei hei Kyllikki! Mä en tykkää yhtään käärmeistä. Mä koitan kalastaa ja Kyllikki tuli tonne kattomaan. Mulla ei ole syöttiä kiinni. Onko sulla paineita? Ei, mutta... Mutta joo, pakko kyllä sanoa, että nyt pisti niinku vähän jännittämään tämän käärmeen kohtaaminen. Vaikka ei nyt sinällään, eihän tässä nyt ole mitään vaaraa tai mitään tämmöistä. Heti tulee fiilis, että aina kun nukutte ensi yönä, niin semmoinen pieni kutina tuntuu niin, jossain. Niin, siis nimenomaan. Heti on sellainen, että Kyllikki on tullut vähän lämmittelemään. Saattaa olla, että vaikuttaa ensi yö uniin. Tai siihen, niin kuin, että ei tule välttämättä nukuttua, vaan vähän tsekkailtua ympärille. Että. Täällä näköjään Kyy kytistelee vieressä. Plus, että se on liian matalalla sulla. Muistetaan kuitenkin eilen, Rauli, että kun sä et nukkunut, koska sulla oli niin kylmä, niin sä menisit 3 kertaa horjahtaa nuotion päälle. Mm-hmm. Ja useimmin sä nukuit silloin, kun mä... Niin siis oli aina semmonen hetki, että Rauli oli näin. Oho! Vähän väsytti. Ups. Mut silti oli niin kylmä, että ei voinut mennä niinku pois nuotion ääreen tää. Nyt lähtee Kyllikki perään. Näytti vähän riskaa peliltä, mutta... Hyvin me selvittiin viime yöstä, niin kyllä yksi käärmekin menee.